Voisit sie käskeä nää apinas pois hönkäilemästä meidän niskaa. Ne vois toistaiseksi käyttäytyä ihan normaalisti. Vai näet sie täällä kamerassa? Niin, kuka on teidät tänne kaupunkiin kutsunut? Mitä asiaa? No niin, mitä asiaa teillä oli kaupunkiin? No vittu ryöstettiin pankki ja ollaan pakomatkalla. Lisää tyhmiä kysymyksiä. Tuolla on kaveri henkihieverissä ja se tarvii apua. Ja että pankki. Jaa, että pankki. Olisi minun pitänyt arvata. Miten tuollaisilla ryysyläisillä on varaa rehvastella minun saunassani? Tää vähän jo ihmettelinkin. Sen mukansa kusipää, joka uhkasi tappaa Newt. Onko täällä kenties joku vuotava kaasuputki vai urani esiintymäänkö päälle, että kaupunki on pykälä? Niin saako täältä sitä apua vai ei? Jättäkää toi metodinäytteleminen, täällä olisi tärkeämpääkin ajateltavaa. Minulle tärkeintä on kaupunkikuva. Minulle tärkeintä on kaupunkikuva. Ja kutsumattomat vieraat tekevät hallaa kaupungille. Nyt te pojat otatte suunnan tuonne ja jätätte tämän seudun rauhaan. Meillä on tarpeeksi ongelmia omastakin takaa. Vormestro on puhunut. Poistukaa. Nyt! Oho, kävi käsiksi.